Bongaa pöllö ja voita upeita palkintoja. Kun näet kuvaruudun vasemmassa yläkulmassa punaisen pöllö-logon, toimi ripeästi. Soita 97056 tai lähetä kortti. Päivittäin arvomme jouluisen yllätyspaketin. Keskiviikkoisen viikkofinaalin pääpalkinto on monipuolinen Team-yleiskone. Kaikkien osallistuneiden kesken arvotaan joulukuussa loppuvuoden kunniaksi 7 näppärää Citizen taskutelevisiota ja 1 Philipsin upea kombi TV-videoyhdistelmä. Siis kun näet pöllö-logon, soita numeroon 97056 tai lähetä bongaus ajalla ja päivällä varustettu kortti ruudussa näkyvään osoitteeseen. Odotamme kortteja arvontoihin 2 postin kantopäivää soittoajan päättymisen jälkeen. Viikkoarvonnan soittoaika päättyy maanantaina, jolloin alkaa uusi kilpailujakso. Bongaa pöllö, vaikka monta kertaa illassa. Kun elämä kulkee pikavauhtia. Kun vatsa ei pysy mukana. Kun polttaa ja närästää. Ota silloin Renni. Hyvän makuinen ja alumiiniton Rennie lievittää nopeasti, kun vatsan pitää selvitä närästyksestä. Tule peremmälle Stemmaan. Nyt on Stemmassa hullunhauskat alepäivät. Maan laajimmasta huonekaluvalikoimasta tuotteita jopa 50% alennuksella. Ota kiinni ennen kuin karkaa. Ai kuka myy? Stemma huonekaluliikkeet kautta maan. Tässä tulee Euroopan tehokkaimman autonvalmistajan huippu-uutuus. Siinä on ensimmäisenä luokassaan vakiona myös 4 turvatyynyä. Tuhansien suomalaisten ongelmana on kova vatsa. Duvalak-jauhe on helppo ja luonnollinen tapa hoitaa ummetusta. Kätevä sekoittaa myös puuron, teen tai kahvin joukkoon. Sopii kaiken ikäisille. Duvalak ja kaikki sujuu helpommin. Nyt myös isompi 500 gramman pakkaus. Huippu-uutuus Euroopan tehokkaimmalta autonvalmistajalta. Uusi turvallisempi Primera, 4 kertaa airbag. Vakiona 4 turvatyynyä, ensimmäisenä luokassaan. Lumi Savo. Enemmän elämyksiä, vähemmän matkaa. Hae Kuopion ja Lumi Savon talvilomaesite lähimmästä matkatoimistosta. Pukumies rommautti. Puoli Suomea. Etsitään näkyy.